Koppi aukeaa kumpaan kuffiin, myöhästyy lähdöstä. Tasainen kiihdytys jäätää kopista 4 Ardiente kyllä hyvin, mutta nyt kumpaan kuffi on jo siellä ykköskaarteessa johdossa. Ja saman tien karkumatkalla Ardiente kuitenkin vahdossa takajossa. Kolmantena Jaasin, sitä nousee ohittamaan Golden Legend, joka siirtyy nyt kolmanneksi. Kolmoskaarteessa Gumball Goofy johtaa noin 5 metrillä, Ardiente toisena, Golden Legend kolmantena. Ja Gumball Goofy tulee yhdessä maaliin ja toiseksi Ardiente ja kolmantena Golden Legend, sitten oli tasaisempaa.